Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja lämpimästi tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta, joka tällä kertaa on mikäpäs muukaan kuin Lego Indiana Jones 2. Ja ai vitsi, meitsi on nyt niinku ihan mielettömän hypeissäni, koska siis nyt puhutaan semmosesta pelistä, joka on mulle yhtä suuri kuin mun lapsuus. Koska siis Jones 2 on ehkä ensimmäinen peli, tai ainakin ihan ensimmäisiä, joita mie on ikinä pelannut, ja mulla on ihan valtava määrä nostalgiaa tähän, niin mä oon vaan niin innoissani, että mä pääsen pelaamaan. Mä höpöttelen ihan kohta enemmän, mutta tekijänoikeudellisista syistä vältetään näitä alkumusiikkeja, joten joo, mä oon pelannut tän 100% useamman kerran. Mä pelaan tämän, nyt siis tällä kertaa tän pelin Steam-versiota ihan itsekseni. Mä oon pelannut tän Wiillä varmaan 2 kertaa 100%, Wii Ulla kerran 100% ja näin päin pois, mutta joo, luodaan tästä uusi tallennus ja lähdetään katsomaan, että mistä tää Lego Indiana Jones 2 on oikein kotoisin. Tervetuloa seurailemaan! Näiden alkukatsiinien aikana, joita tässä on, niin vähän riippuen paljonko niissä on musiikki, niin meikäläinen saattaa olla hiljaa tai höpötellä. Mutta tosiaan, tässä on se huono puoli tässä hommassa, että siis Indiana Jonesissa on ihan älyttömän hyvää musiikkia, mutta se on myös hyvin tekijänoikeussuojattua musiikkia, joten sen takia meikäläinen ei välttämättä pysty ihan kauheasti, ei pysty välttämättä ihan hirveästi antaa teidän kuunnella sitä, tai ainakin mä pidän musiikit melko hiljaisella, koska mä tahon, että te voitte kuitenkin katsoa näitä videoita. Mutta joo, nyt ollaan täällä museossa, ja täällä on nähtävästi joku tämmönen saviruukku, mikäli onkaan pöllitty, ja Indiana Jones ja hänen kaverinsa saavat junaliput, ja sitten lähdetään pidemmittä puheitta katselemaan, mikä on homman nimi. Ja ei, tämä ei ole lomamatka, anteeksi vain. Ja oliko se muuten niin, että tämän Jonesin kaverin nimi on, joo, tämä on Mac. Joo, minä olen PC-ihmisiä, mutta joo, siis Jones 2, kuten mä tosiaan sanoin, niin tämä on siis ensimmäinen Lego-peli, jota mä oon ikinä pelannut. Ja tämä on itse asiassa myös ensimmäinen peli, jota mä oon ikinä pelannut. Mä sain tämän samaan aikaan, kun mä sain mun Wiin, ja siitä taitaa tällä hetkellä olla mä sain Wiin, kun mä menin tyyli ykkösluokalle, sainko jo aiemminkin. Mä sain Wiin tyyli joskus, kun mä olin 7 tai 8, että, ja mä oon varmaan joka vuosi sen jälkeen pelannut tämän pelin läpi, että nyt on kyllä niinku tuttuakin tutumpi, mutta sitäkin parempi peli kyseessä. Ja tosiaan Jones 2:ssa maailmat on aina tommosia laatikoita niinku näitte alussa. Mä tuun tosiaan tämän pelin pelaamaan lävitte, ainakin tarinan nyt aluksi. Jos vielä innostaa pelata lisää, niin voin sitten joskus pelaa 100%. Ja nyt tässä heti ekana asiana on, että meidän pitää antaa banaani tuolle apinalle, koska apinat nyt luonnollisesti tykkää banaaneista ainakin. Lego-pelien mielestä, en mä tiedä syökö ne oikeasti banaaneja, mutta tosiaan, tässähän on 2 paikkaa. Se banaani voi saada joko tuolta, josta mä hain, tai sitten kaikkein kovimmata, et vissi ottaa sen tuosta postilaatikosta, mutta mä muistan pienenä, mä olin niin hukassa, että mä en tätä alkujuttuakaan päässyt läpi. Mä muistan, mä oon yrittänyt miettiä, että mikä ihme tää on, koska tää niinku näyttää, että tuo on rikki. Mä en tietenkään ymmärtänyt englantia, niin mulla on semmoinen mielikuva, että jos tuohon heittää vettä, niin sehän sammuu ja varmasti lähtee toimimaan. Oho, mun ei pitänyt noita ekstra palikoita kerää, mutta sieltä tuli yksi semmoinenkin, mutta joo, ehkä ei hypätellä tässä nyt alkua sen pidempään, vaan lähdetään vaan suoraan seikkailemaan Indiana Jonesin parissa. Eli apina, ota sinä sieltä banaani, ja sitten se antaa tuon avaimen takaisin. Tässä muuten täytyy siis, nyt täytyy olla varovainen, koska tämä Lego Indiana Jones 2 on ehkä kaikkein rikkinäisin Lego-peli, jota ihan oikeasti on. Siis en valehtele, kun sanon, että tämä on varmaan kaikkein rikkinäisin Lego-peli. Tässä pienikin semmonen typerä huolimattomuusvirhe tai se, että sä saat tulemaan vähän sen väärässä paikassa, niin saattaa johtaa siihen, että sä softlockkaan nyt, eli taso täytyy aloittaa alusta. Ja mä hörppään vettä tässä cutscenein aikana. Ja joo, täällä nyt ollaankin Indiana Jones kaivamassa Macin kanssa. Mä muistan, mä luulin aina noita ennen maapähkinöiksi, mutta ne saattaa olla mahdollisesti niitä saviruukkuja, joka sieltä museosta oli kadonnut, ja nyt meidät sitten kidnappattiin. Nämähän siis Indiana Jones taistelee tässä pelissä natseja vastaan, mutta koska YouTube on tosi tarkka sen kanssa, että mitä sanoja käytän, niin sanon vain heitä vihollisiksi, pitääkää se mielessä. Ja tässä ihan että mä rakastan tätä. Siis Lego-pelissä on tätä ihanaa Lego-pelien huumoria. Tässäkin niinku näillä on tämmönen kunnon kaappausoperaatio käynnissä, ja sitten täällä on tämmönen satunnainen jäätelömyyjä, joka pummailee, tai niin ei pummaile, vaan myy jäätelöä. Sitten nää, mä en tiedä, onko nuo oravia vai mitä nuo on, niin hei, sinä pöllit meidän jäätelöt rahat tänne. Että mä oon aina vaan rakastanut tätä niinku, tää alkukatsiini on ihana. Ja tässä tosiaan me ollaan nyt Area 51ille menossa. Siinä olikin hienosti luurangon käsi ja pääkallo, että täällä tulette, täällä käy huonosti ja muuta vastaavaa. Mutta joo, meidät on nyt pidätetty ja me päästään täältä
Voi että nämä mehujäät on tässä pelissä tuota. Mä unohdin, että näitä on näin paljon. Siis mä oon pelannut kyllä Jones 2 paljon, mutta ei vedä näitä kaikkia katsiineja muista ulkoa. Ja tää on taas siis, mä en muista, onko tää Captain Spalko, vai mikä tän kaverin nimi on. Tää on ihan niinku, mä ymmärrän mikä tuo ukko on. Se niinku luulee, että se on joku Star Wars jedi, kun se pystyy voiman avulla avaamaan ovet, vaikka oikeesti tuo vaan painaa tuota nappia. Mutta joo. Eli nyt meidät tosiaan heitetään tänne Area 51ille, ja meidän tehtävä on etsiä täältä Area 51in laatikoiden joukosta yksi tämmönen oikea laatikko. Mutta joo, nyt päästään, ai vitsi, vihdoin päästään itse toimintaan. Elikkä tässähän tosiaan tasot on niinku siis, tän siis kaikki Lego-pelit koostuu, että siinä pelataan tasoja. Mutta tässä mun mielestä niinku tässä Jones 2. nämä tasot on ehkä, tai se onhan niinku tärkeä osa peliä, ne kertoo sen tarinan, joo, mutta tässä tosiaan kun päästään sitten sinne avoimeen maailmaan, se että nyt ei avoimeen maailmaan, mutta sinne meidän tuota aina niinku tavallaan hub worldiin, josta me päästään aina näihin tasoihin, niin siellä seikkaileminen on kyllä mun mielestä melkein parempi homma tässä pelissä, mutta me tullaan nyt tosiaan vaan tää päätarina menemään läpi, mutta muistetaan nyt kyllä nauttia näistä tasoista tuota kaikin puolin. Ja et siis mä oon vaan oikeesti niin innoissani, siis mä en oo koskaan aiemmin pelannut YouTubeen asti Jones 2, vaikka mä oon pelannut tää itsekseni läpi ihan sairaan monta kertaa. Ja tää on mulle sen verran tuttu peli, että mä ei pitäisi kyllä missään kohin tulla mitään jumiin jäämisiä. Mä oon pelannut tän niin monesti, että mä osaan melkein kaiken ulkoa, jota tässä pelissä on. Että ei oo siitä kyllä kiinni. Ja tosiaan saa nähdä sen 100% läpipelun kanssa. Siis jos teitä kiinnostaa nähdä tästä 100% läpipelun, niin pistäkäähän sinne kommenttikenttään meikälle tietoa siitä, niin minä sitten voin tuota sen perusteella tehdä päätöksen. Koska jos teitä vaan kiinnostaa, niin mulla kyllä innostaa ehdottomasti pelata tätä. Ja siis niinku tässä läpipelussa mä tuun varmasti puhumaan Jones-elokuvista, mä tuun puhumaan Wiista, mun kaikista lapsuuden muistoista ja muista vastaavista, koska tää on vaan niinku, te todennäköisesti huomaatte, että mä oon hyvin innossa, niin mä oikeasti, mulla puheekin meinaa mennä ihan niinku takkuilee, koska mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä, kun mä oon niin hypeessä, niin, mutta joo. Tosiaan, tää ensimmäinen maailma, jota me pelataan, on mun mielestä vähän typerästi, koska tämähän ei ala niinku kronologisesti. Indiana Jonesit menee siis siinä järjestyksessä, että eka on tullut Kristallikallon valtakunta, sitten on tullut Tuomion temppeli, kadonneen ei ole kyllä, kun siis, mitä mä selitän? Ekana on tullut kadonneen aarteen metsästäjät, sen jälkeen on tullut Tuomion temppeli, sitten on tullut viimeinen ristiretki ja vikana on tullut tää Kristallikallon valtakunta, jota me tosiaan pelataan. Tää Indiana Jones 2, mä muuten tiedän, että osa teistä saattaa nyt vähän menettää motivaationsa, koska mä en pelaa sitä Jones 1, koska moni sanoo, että se 1 on parempi, mutta mä pelaan tän 2 ihan nyt vaan siksi, koska tää on mulle kaikkein nostalgisin peli näistä niinku siis Lego-peleistä. Se Lego Star Wars Complete Saga, jota me pelataan Lukenkaan tälläkin hetkellä, menkää muuten katsomaan, jos ette ole niitä jaksoja kattoneet, niin se on kyllä ehdottomasti tosi nostalginen peli mulle, mutta tää Jones 2 on vaan, mä oon pelannut tätä ekaksi, ja mä oon pelannut tätä enemmän, niin sen takia, että tää on mulle kyllä se nostalgiapommi numero 1, mä rakastan tätä peliä ihan oikeasti. Tää on niinku mun mielestä mukavan erilainen, koska missään muussa Lego-pelissä ei ole ainakaan näin hyvin tehty tätä Hubworld-valikkomaailmaa, et siis toki siinä Lego Star Warsissa on kyllä niinku siellä Hubworldissa pääsee tasoihin, niin sieltä voi ostella asioita, mutta kun tavallaan ihan yhtä iso osa tässä Jones 2. tätä niinku maailmaa, tai siis nämä tasot on totta kai niinku iso osa tätä peliä, mutta sitten se Hubworld, jossa pääsee seikkailemaan, niin se on yhtä iso, ja ellei jopa isompikin osa, koska siellä Hubworldissa pääsee käsiin kaikki bonus-tasoja ja muita, ja tässä pelissä on siis, ja tässä on ihan älyttömän paljon kaikkea kivaa pelattavaa, voi vitsi. Mutta joo, tosiaan tää Kristallikallon valtakunta osa 1, jota me pelataan, niin tuota, tämähän siis, tää Kristallikallon valtakunta elokuva ei oo oikeastaan, siis se on itse asiassa varmaan ensimmäinen Indiana Jones elokuva, jonka mä oon ainakin kokonaan nähnyt. Voi olla, että mä oon siitä kadonneen aarteen metsästäjät leffasta katsellut joskus muutamia pätkiä laittomasti YouTubesta pienempänä, mutta en mä sitten niinku kyllä sitä ikinä ollut kokonaan nähnyt, ja tää on ensimmäinen tää Kingdom of the Crystal Skull. Nyt kun on vähän vanhempia, pystyy katsomaan objektiivisemmin elokuvia, ja on ekaksikin useamman kerran nähnyt sen, tämän Jones 4, niin onhan tää ehkä niinku näistä elokuvana kaikkein kököön, mutta tässä Lego-pelissä nämä kaikki tasot on mukavia, mä tykkään tästä. Ja tosiaan tullaan totta kai pelaamaan myös niinku ne kaikki alkuperäisetkin, että mä teen tän siis varmaan niinku pelaan nämä tasot siinä järjestyksessä, kun mä oon aina itse tottunut pienempänä pelaamaan. Elikkä eka pelataan tää Kristallikallon valtakunta osa 1 läpi, koska se on pakollinen tavallaan tämmönen niinku aloitusmaailma. Ja sitten sen jälkeen pelataan kronologisesti, että mennään kadonneen aarteen metsästä, että sitten Tuomion temppeli, viimeinen ristiretki, sitten tullaan vielä pelaamaan nämä Kristallikallon valtakunnan osan 2 ja 3. Käytännössä teille ei ole mitään väliä, koska pääasiassa mä vaan pääsen pelaamaan tätä peliä.
Ja tää on kans ihanaa, kun Lego-pelithän tykkää aina heittää muutamia twistejä mukaan, niin nyt voidaan ottaa tää mun ja Luken läpipelosta klassin, että joo, muistatteko teki senkin kohan siitä Jones nelosesta, kun tää Indiana Jones ja Mac meni jollain hiivatin sauvoilla sytyttämään tommosen robotin tuleen, joka sitten päästi meidät eteenpäin. Oli kyllä munkin lempparikohta. No joo, ei vaiskaan, mutta tuota... Tämä on kyllä niinku, se on vaan ihanaa, että Lego-peleissä jaksetaan tuoda tämmösiä omia pieniä twistejänsä mukaan, ei niinku, ei mennä aina ihan käsi kädessä sen tarinan kanssa, mutta toki nämä pääkohdat on tarinan mukaisia. Ja mun mielestä niinku, se mikä näiden Lego Indiana Jones 1 ja 2 niinku suurin ero on ehdottomasti se, että siis Jones 1, se mukailee oikeasti tosi hyvin niitä kolmea ekaa elokuvaa, mutta tässä Jones 2 on vedetty aivan överiksi muutama kohta, että mun mielestä ehkä niinku Tuomion temppeli, sitten kun päästään sinne asti, niin se on kaikkein paras esimerkki siitä, miten niinku tää on vedetty aivan överiksi tää homma tässä tuota pelissä, mutta joo, odotellaan sitten kun päästään sinne asti. Mutta joo, tosiaan, mitä vielä voisi tuosta, mä nyt varmaan, voi olla tätä Kristallikallon valtakunta-elokuva on semmoinen, että mä tuun tästä aika paljonkin juttelemaan, koska tästä on niinku tavallaan eniten osia tässä pelissä. Niin tuota, tää on kyllä siis, tää on niinku siinä mielessä jännä, koska sitä oli mulle eka Jones-elokuva, jonka mä tosiaan näin, niin kuin mie sanoinkin. Ja silloin kun mä sen näin, niin mä en oikeastaan nähnyt siinä mitään vikaa. Tämä on hyvä elokuva, siinä on Indiana Jones ja mä tiesin Indiana Jones-elokuvat pienenä niin kuin varmaan aika moni muukin siitä syystä, että niissä oli tappelua, niissä oli se tärkein asia. Koska sitähän ala-asteikäiset pojat aina halusivat kaikki mahdolliset tappeluelokuvat, mutta se nyt niinku... En mä osannut silloin katsoa, että siinä elokuvassa olisi ollut mitään sen suurempaa vikaa, vaikka nyt kun sitä on tosiaan vanhempana vähän sen katsonut, niin kyllä siinä hitusen häikkää tuota saattaa vain ollakin. Ei ole mikään ehkä maailman parhaimmin tehty elokuva ja hirveän sekava ja kaikkea muuta. Ja se niinku, siis tää ite Kristallikallo on mun mielestä ihan älyttömän hieno idea. Ja mä muistan, että kun siis niinku tietty Indiana Jonesista on tehty Legoja, niin siitä Kristallikallosta on myös olemassa semmonen niinku, siis Lego, ihan Lego-palikka. Mä olisin aina halunnut pienennä sen, mutta mie en koskaan saanut. Ja siis niinku oikeesti noi Lego Indiana Jones-aihe, tai siis Indiana Jones-aiheiset Legot on ehkä myös niinku, ne on kaikkein hienoimpia Legoja, joita on oikeasti olemassa. Siis Indiana Jones-Legot, tai sitten vanhat Star Wars-legot, ei ne uudet nykyiset, niissä on ihan liikaa yksityiskohtia, ne on kauhean rumia, mutta Jones-legot ja ne vanhat Star Warsit, ne on kyllä niinku, mulla on muutama rasiallinen ollut niitä, tai paketillinen, mä en tiedä miten mun pitäisi, kun Lego-paketteja ne oli ainakin mulle, mutta niin, mulla on muutama paketillinen ollut niitä Indiana Jones-legoja, mutta mulla ei koskaan ollut mitään isoja, koska äiti ei halunnut ostaa niitä pienenä, mutta joo, en mä nyt mitenkään kateellinen ole, mutta samalla kyllä on, koska mä olisin oikeasti halunnut niitä. Ja nykyäänhän niinku, siis, niitähän voisi tietty jälkikäteenkin ostaa jostain Amazonista tai eBaystä, mutta niiden hinnat on ihan naurettavan korkealla, minä en ole maksamassa jostain Lego-paketista niin paljon. Mä en kuitenkaan niitä, vaikka tää on mulle tosi nostalginen peli, niin mä en tiedä, onko mä käyttää satasia joihinkin Lego-paketteihin. Toisaalta joskus voisi jonkun yhden semmoisen ostaa, koska nämä on kuitenkin mulle ollut niin iso osa elämää, että mä pidän tästä hyvin paljon. Ja kuitenkin niinku on merkinnyt mulle niin paljon pienenä, että olisi tosi siistiä hommaa niitä. Mutta joo, täytyy katsella sitä sitten joskus. Ja nyt tosiaan mä oon taas vaan selostanut menemään, enkä ole oikeastaan niinku... Tai siis mä oon selostanut kaikesta muusta kuin itse pelistä. Pahoittelut, te olette varmaan nyt tottuneet siihen, että silloin kun meikäläinen innostuu jostain, niin silloin se juttu lentää. Mutta tosiaan nyt me ollaan, koska se kristallikallo, jota me etsitään, on siis magneettinen, niin koska tästähän nyt ei ainakaan tiedä, missä se kristallikallo voisi olla. Siis se on tuolla varmasti, mutta niin. Meidän pitää... 2 vai 3 kappaletta tommosia niinku metallirasioita saada työnnettyä tuonne. Tää on muuten ihana, että se Lego-pelissä, kun tuo kakkoshahmo pystyy aina vetämään noita ihmehyppejä, mutta niin, meidän pitää 2 tuommoista metallirasiaa työntää ennen sitten paljastaa meille ton kristallikallon. Ja mä muistan siis pienempänä, mä olin niin huono tässä pelissä, kun mä eka kertaa pelasin, että mie en osannut hyppiä noita pitkin, näitä vaijereita pitkin, niin tästä pystyy itse asiassa, mä en tiedä onko se tarkoituksellista, mutta tuosta pystyy ihan jo ekaksikin hahmoa vaihtamalla, mutta tuosta pystyy kun tekee semmosen niinku syöksyhypyn tavallaan, jonka Jonesilla ja varmaan tuolla Mäkelläkin voi tehdä. Niin sen kun tekee, niin pääsee tuonne ilman, että käyttää noita kettinkejä. Ja hei, sieltä löytyi meille kristallikallo. Ja tietysti se oli metallisessa laatikossa. Luulisin, että sille käy jotain, jos se oli metallinen se kristallikallo. Ja täällä täällä vanhat kunnon tunarit taas hommissa. Ja siellä on meille kristallikallo, ja tosiaan nyt kävi ilmi, että tää Mac on oikeasti vaan niinku tavallaan palkattu etsimään tuo kristallikallo. Se ei ollut mitään muuta kuin rahan takia täällä Jonesin kanssa. Ja tää on kanssa ihan, kun tosiaan tästä huomaa, että tää kristallikallo on vähän magneettinen, että tää niinku repii joka ikisen paikan
Kaikki tämän paikan metalliset asiat lähtee mukaan. Ja samalla tavalla kuin tuo kristallikallo on magneettinen, niin Indiana Jones näyttää olevan aika pahasti metsästetty. Ja nyt tehdään totta kai elokuvien klassikko kikka, että mennään kulman taakse. Pesukone ja keinut, joka on paljon tavaraa tuonne Area 51ille muuten kerätty. Ja täällä on tää meidän tuleva kaveri, joka... Mä en tiedä mitä tää täällä Area 51illa on tekemässä. Mut se mä tiedän, että sillä on autoavaimelta. Tästä tulee muuten kanssa nyt ihana kohtaus. Ne jostain repii auton ja yrittää lähteä karkuun. Ja sitten ne löytää totta kai jää niinku tämän karboniitti Han Solon. Koska sekin selvästi saatiin sen Star Wars 6 jälkeen Area 51ille, en tiedä missä välissä. Mutta joo, yksi tämmönen vastustajien komentaja on nyt löytynyt meidät. Ja tässä tosiaan, nyt jos pelaatte tätä peliä tavallaan niin kuin eka kertaa tai katsotte, niin tässä pitää muistaa tässä kohdassa, että se on ajettava ekaksi tuonne ylös ennen kuin lähtee, koska nyt meidän on siis päästävä tuonne ylös ja sen jälkeen me päästään tavallaan eteenpäin tässä tarinassa. Mutta jos se unohtaa ajaa tuonne ylös, niin sitten se ei toimi tää homma. Ja tosiaan, tää oli pienenä aina ihan kauhea kohta, koska tuo heittelee niinku granaatteja meitä päin, ja pienenä kun oli tietysti huono pelaamaan, niin noihin kuoli aina, ja se ei ollut kivaa. Mutta nyt meidän pitää löytää vielä toinen kulkuneuvo. Ja sekin on tässä, mä en haluaisi menettää mun täysrahaa. Tässäkin pelissä, niinku kaikissa Lego-peleissä on, onkohan tässä joku True Adventurer, tosi todellinen seikkailija. Tässä saa olla kyllä siis niinku, tässä kohdassa täytyy olla oikeasti liikkeessä koko ajan, jotta ei kuole noihin granaatteihin, koska yllättävän hyvällä tarkkuudella tuo nimittäin osuu meihin. Ja tosiaan, totta kai, koska miksi ei, niin Area 51illa on kaikkien rakastama kolmipyöräinen, joka me voidaan sitten, ai niin, tässä on taas tää logiikka, että mä pystyn tuommoista oletettavasti ihan painavaa autoa työntämään täysin mainiosti polkupyörällä. No eipä se mitään. Ja vielä tämmöisellä kolmipyöräisellä. Ja mun tietääkseni tää Vekotin ei ollut motorisoitu. En toki tiedä, mutta oletan, että ei. Saataisikohan me täysraha tästä? Se on varmaan 60 tonnia, niin ei ehkä ihan joo, ei. Se on varmaan joo tosiaan 60 tonnia, mutta tässä tää taso jatkuu vielä vähän se aikaa. Mä nyt haluan yrittää, että pääsenkö mie tuonne. Koska jos, eiku hei, tuo pitää muuten muistaa kans vetää alas. Tästä tulee portaat, niin me päästään tuonne ylös. Cool switch to make something happen, siis. Ja tää on kans ihanaa, miten niinku, miten hyvin tää peli oikeasti ohjeisti sua, mut sit kun ei pienenä osannut englantia ainakaan, no sattumoisin minä en osannut englantia pienenä, niin ei sillä, että en kyllä osaa vieläkään, mutta pienempänä osasin niinku normaalikin vähemmän, niin en mä tiennyt, että tää peli ohjeistaa sua näin hyvin. Mä muuten luulisin, että jos on tarpeeksi taitava, niin tuon vastustajan voi saada niinku heittämään itteensä granaatilla. Ja siis nää hypyt, nää on oikeasti hankalia. Mutta hei, päästihän me tuo läpi. Ja nyt kun me pompataan tänne, niin me pudotaan ton lasin lävitte, ellei peli jäätynyt, ei sentään. Senkin kanssa saa olla varovaisena, koska tää peli saattaa jäätyillä vaan milloin sattuu. Ja me ajastettiin nyt vissiin täysin epähuomiossa joku itsetuho tänne. Ja täällä on... Mä en halua tietää, mikä tuo Vekotin on, ja tuo on meidän kaveri, hyvin huono tappelemaan, tiedän sen. Nää on kyllä ikäviä. Hei, Jones, sinua ei kyllä nyt murhata tuolla tavalla. Ja siis tää on ollut niinku, tää on näistä pomovastuksista tässä pelissä mun mielestä ehkä kaikkein pähein. Tuo on niinku Kettingin kanssa tommosen tulta syöksevän aluksen päällä. Tää on kans ihanaa, kun muistatteko tekin tämänkin kohan tuosta Jones nelosesta, kun tän Jonesin ja... Jani Torin, jonka nimeä en väitän, että en ole ikinä ennen kuullut, niin piti taistella täällä Area 51in kellarissa jotain tuommoista robottia, ei robottia, kun tulta syöksevää Vekotinta vastaan. Ja tässä on ehkä mun mielestä kaikkein niinku tai siis tää bossi on sen takia kaikkein hauskin, koska ton niinku voittaminen on, se on vaan tehty niin siistiksi. Ja siinä kanssa niinku näkyy, että Traverse Tales on oikeasti tiennyt, mitä ne tekee tämänkin pelin kanssa. Vaikka siis Jones 1 on kyllä monien mielestä melkein paras Lego-peli, enkä mäkään sitä siis missään nimessä huonoksi sano, tää on mulle vaan nostalgisempi, mutta tässä on kanssa niinku, tää on mukavasti kehittyneempi, että siis kaikki ei pidä siitä, että tällä ruoskalla esimerkiksi pystyy tähtäämään, mutta mä tykkään siitä hyvin paljon, sitä me päästään hyödyntämään tässä bossissa. Me nimittäin mennään näiden niinku, kytkinten päälle, tuo alkaa syöksemään tuulta, ja nyt me sitten vedetään ruoskalla tuo ukkeli alas ja jätetään se palaamaan tuohon. Apua, nyt se kyllä meni vähän huonosti. Tehänpä tällä tavalla, että odotetaan, että tuo tuli tulee, ja nyt sitten työnnetään se uudestaan tuohon eteen. Noin, ikää hyvä. Ja nyt sitten, se voi vissiin saada niinku kaksi kertaakin. Mun ei todennäköisesti olisi, tai siis niin, jos mä olisin onnistunut, niin mä olisin saanut ton toisenkin kerran tuolta alas siitä, että siinä palaa se tuli, mutta ehkä siinä on joku ajastus, että ei pysty. Nyt sitten taas odotellaan hetken aikaa, se varmaan kärventyy tuohon luulisin. Jep, koska se ottaa tuosta kivasti damakea. Ja nyt sitten saa mä vedettyä se alas, no niin, aha, paitsi se tuli kerkes lähteä, mutta okei, se ei ihan palannut tuossa.
Mutta tämä on kyllä, tämä on huvittava niinku tapa voittaa tämä bossi. Missä muussa Lego-pelissä tai pelissä se niinku keksitte, että bossi voitetaan tuolla tavalla? Sitä ei edes tarvinnut itse lyödä kertaakaan. Ja tuota, mä en tiedä, onko tuo itse tuho, vai onko se vaan, että tää vekotin tosiaan ampasee tästä matkoihinsa nyt niinku, niin tuota, tälle voi tulla vähän kuumat paikat tälle kaverille. Ai siis kuvitelkaa, miltä tuntuisi, ai että siis käy kipeää ajatella miltä, tai okei, sä et olisi hengissä enää tuon jälkeen, jos sä joutuisit niinku rautaa vasten hinkkaantumaan samalla, kun sua vetää joku tommonen alus. Hyi kamala. Mutta joo, tuota tosiaan siitä päästiin, tai kai se oli se eka taso joo tuossa. Mutta joo, tosiaan tässä pelissä tasot on ehkä vähän niinku lyhyempiä. Ja muuten tuo mun facecam saattaa olla aika ylivaloittunut. Ja me saatiin sieltä Janitoria, Indiana Jones ja Mac pelattaviksi hahmoiksi. Riders of the Lost Ark, a box unlocked in warehouse. Ah, me saatiin nyt tuota kaksi kappaletta noita uusia maailmoja auki, mutta tehdään sillä tavalla, että jatketaan tätä tarinaa. Mutta joo, tosiaan tuota, mä mietiskelin, että miten olisi hyvä tehdä tämän niin kuin pelailun tahdituksen kanssa, niin mä päätin, että mennään aina tosiaan yksi taso per jakso. Eli nyt kun saatiin ykköstaso läpi, niin voitais lopetella tää jakso Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta tähän. Jos piditte, niin muistakaa ehdottomasti jättää tykkäys tälle videolle, kommentoikaa kommentteihin, että mikä oli teille nostalgisin Lego-peli, mistä te haluatte, että mä puhun tässä pelailussa ja näin päin pois. Nyt kaikki kommentit otetaan ehdottomasti vastaan ja mä luen niitä ilolla. Tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuteen saakka, mie olin Lauri, me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!